No niin, VHS:n aikakausi ei ole vielä ohitte. Tästä toi testikasetti Men in Black. Vielä jota tarvitaan. Ja. Testipaikka ykkösellä oli ongelmia. Jätalo kaksi karttia löytyy. Philips is bad, mutta very bad. So vie. Ja kukahan nää ne mun? Mä en muista, mä oon joku tuon antanut vitosella eteenpäin. Nyt saan näköistä testikuvaa. Testikuvaa tähän masinaan. Tähän tähän laittaa sitten. Nälmätä johtoja, lyhkösiä, nättiä johtoja. Pitkiä lyhkösiä, voi muuta yhtään. Mitenkä tää homma meni? Mä laitan, kun tää on tuonne Oksin kärsys. Tänne piireihin. Mä oon varmaan 3 vuotta pyörinyt. 6 vuotta pyörinyt. Skartti! Skartti. Mitähän täällä on tapahtunut? Niin vitun rasvaa täällä on. Mitä vittua täällä on? Sitä tuohon AV1. Lähinnä väärinpäin nää kaapelit. Noin. Kannet on vielä auki. Ai saatana. Näitä hyviä suojattuja asioita tulee sinne virta. Tuli. Noin. Sitten täytyy se tiedättää tämän laitteen kautta telkkarin päälle. Mistäs tää on auki? Näytän vähän aikaa taas testailtu. Ei se mennyt päälle. Meni voi perskele. Näin. Oliko täällä L1 vai 2? Ei muista yhtään, miten nämä pivot täällä menee. Jumalauta. Varoitus. Vain myyntiin. Aivan. Täällähän myydään kaikkea. Antia lähtee vai me. No niin. Jotain kutinaa kuuluu. Joo, kauan säädikin oli miten olemassa tuossa. Itse asiassa. Vahtaako toimi? Mä en tiedä. Lään. Vai onks tää telkkari? Video. Kato lähti. Lumisadetta. Ei kauhean hyvältä näytä. Mennäs tosta nappulaa. Ei, väärä nappula. Mennäs tosta noin. Saatana, kyllä se pyörii. Tää ihan lopussa. Alussa. Joku pari tää jalka. Ei täällä nyt. Tähän oli irti tää kaapeli. Tossa sitten kuva on. Ha. Tässäks tää kuva nyt sitä niinku no. Tää pitäis täällä luovuttaa. Ei jumalauta. Oho, tuulee. Ei tää nyt oikein hyvältä näytä.
kun tavaraa on joka puolella. Perkele, kun mulla on kaikki ihan rempallaan. Joo, no se täytyy sitten puhdistaa. Ei tässä, nyt tää nyt ei oikein, tämä nyt ei oikein toimia. Tämä VHS:ssä. Kyllä. Onko tämä Philips is bad? Mitä tää kelaa? Osaanko mä tämmösen edes käyttää? Missä tää on kelaa? Tuolla. No niin, nyt tähdään vähän paremmin täällä kuvapäätä. Oliko tää Exitin nappula, vai pitääkö se saari hakee? Talia pitää olla aina. Se ei aina välttämättä viskillä lähe, mutta... Niin täytyy olla virrakin pois. Että jonnet ei tajua, että... Virrakin päällä voi puhdistaa, mutta... Ne. Äänipäät ja lukupäät täältä sitten puhtaaksi. Ainakaan missään nimessä laittako rasvaa. Mä oon tehnyt kerran sen virheen. Ja sitten jokut VHS-nauhurit saattaa olla sillä, että ei kansi auki. Toimii joulunaikainen sylkee nauhaa pihalle. Oliko lukupää, niin tää oli yksi, kaksi lukupäätä. Tai kuvapäätä. Tuo on roska ihan selvästi. Kyllä tämä on yksinkertainen koneisto. Ei tämä ole kunnon poweria, vaan tuollaisia pieniä juttuja vaan. Joo, jospa ottais uudestaan. Ei se vieläkään ole hyvä, mutta kyllä se rupeaa niin näkemään pikkuhiljaa. Ja tosta mä testinauhastakaan tiedän, minkä laatuinen se on koskaan pyöritänyt tuolla. Mutta kyllä se rupeaa niin näkyy pikkuhiljaa. Mikä se VHS on laatuinen, sitten on, eikö se tommonen ole? Miehet mustissa vittu. Yes. Toimii! Homma toimii! Voi luovuttaa eteenpäin.